No niin, Vespa tässä ja nyt olisi uusi Ami-video. Tsekkasin äsken mun kanavan tosta, niin 3200 tilaajaa, ja tässä on täynnä. Ihan kivasti. Jatketaan tätä kirjaa. Viimeksi oltiin Planetta Ofirilla. Mennään siitä eteenpäin, eli luku 9, maailmankaikkeuden peruslaki. Se oli siellä nähnyt niitä pitkiä olentoja ja mitkä oli niin maan maanentisiä tyyppejä tai jotain siellä Planetta Ofirilla ja sitten tota, se oli mennyt sitten nukkumaan siinä alukseen tai jotain. Tai ne oli, ne oli aluksessa ollut koko ajan, mutta siis niin, meni nukkumaan siellä aluksella. Eli tämä jatkuu siitä. Maailmankaikkeuden peruslaki. Heräsin virkistyneenä ja levänneenä. Olin kuin uudesti syntynyt ja täynnä uutta energiaa. Ami tutki ohjauslaitteita. Huomatessaan, että olin herännyt, hän katsoi minua silmää iskien. Onko parempi olo? On aivan ihana, Isoäiti, kuinka monta tuntia nukuin? 15 sekuntia hän vastasi. Mitä? Nousin ylös ja katsoin ulos ikkunasta. Olimme samassa paikassa. Samat ihmiset käyskentelivät ulkopuolella. Harmaa hiuksenne mies jutteli yhä aluksen lähellä. Mikä ei ollut muuttunut? Miten niin lyhyt uni saattoi virkistää näin? Unen avulla akut, akut ladataan uudelleen. Meillä on latauslaitteita, jotka voivat varastoida ihmiseen voimia kahdeksan tunnin unen verran, 15 sekunnissa. Ällistyttävää, ettekö koskaan käy nukkumaan? Kyllä se on tarpeen silloin tällöin. Unessa saa enemmän kuin pelkään voimalatauksen. Meidän voimamme riittävät kuitenkin pitempään kuin teillä, koska emme pura latausta yhtä nopeasti. Tepä vasta puseratta elämämehut viimeisen tippaan. Elätte 500-vuotiaaksi, ettekä nuku juuri lainkaan. Niin se vain on, Miten tiedät, että tuo mies on 500-vuotias? Pienet yksityiskohdat hänen pukeutumisessaan paljastavat sen. Haluaisitko puhua hänen kanssaan? Tulehan tänne. Istuimme monitorin ääreen. Ami, Ami otti mikrofonin ja paineli jotakin nappuloita kojelaudassa. Pari uh, mulla on omi juttuja päässä. Maailman juttuja, mutta uh, Miehen kasvot ilmestyivät ruutuun. Ami puhui hyvin outoa kieltä. Joko koostuu erilaisista lähes kuulumattomista SH-äänteistä. Jotenkin yhdisti sen aiemmin kuulemaani höyryveturimusiikkiin. Mies kuunteli Amia ja lähestyi alusta. Hän hymyili meille ruudun kautta, ikään kuin olisi nähnyt meidät, nähnyt meidät ja sanoi minulle selvästi, hei Pete. Tajusin puheen tulevan tulkin kautta, sillä hänen huultensa liikkeet eivät sopineet äänteisiin. Hei, sanoin arkaillen, ja sitten tämä kertoo Amille, että minä olen maasta lähtöisin olevan kulttuurin jälkeläisiä. Tai siis tällä Petelle ja Amille. Minä olen maasta lähtöisin olevan kulttuurin jälkeläisiä. Olemme samaa verta. Aha. Mielen ei juulahtanut mitään lykkäämpäsanottoa. Aha. Se kulttuuri kuoli rakkauden puutteeseen. Aha. Kuinka vanha sinä olet? Kymmenen, siis oikeastaan yhdeksän. Entä sinä? Noin 500 maan vuotta. Eikö sinua pitkästytä? Pitkästytä? Vaikutti siltä, ettei hän ymmärtänyt. Kun äly kaipaa toimintaa eikä keksi mitään, Ami selitti. Aivan oli unohtanut. Ei, ei minua pitkästytä. Mikä minua pitkästyttäisi? Mikä minua pitkästyttäisi? No esimerkiksi Elminen on pitkään. Juuri silloin hyvin kaunis nuori nainen lähestyi häntä. He tervehtivät toisiaan suudelleen ja hyväillen. He puhuivat ja hymyilivät toisillen, sitten nainen lähti. He tuntuivat rakastavan toisiaan syvästi. Kun mieli on rakkauden palveluksessa, ei pitkästyminen ole mahdollista, mies sanoi lempeästi. Hän näytti olevan rakastunut siihen kauniiseen naisen. Oletko rakastunut? kysyin häneltä. Hän huokasi syvänä, sanoi. Elän täysin rakkaudessa. Rakastatko sitä naista, joka juuri oli luonosi? Rakastan elämää, ihmisiä, maailmankaiketta, olemassaoloa ja rakkautta. Jälleen eräs nainen lähestyi miestä. Hän oli vielä kauniimpi kuin ensin nainen. Tämä nainen oli ruskea ihoinen ja solakka. Hänellä oli pitkä lähes sinimusta tukka, ja hänen silmänsä olivat läpikultavan vihreät. He hyvälivät toisiaan, suutelivat ja katsoivat toisiaan kiinteästi silmiin. He puhelivat, nauroivat, pilailivat ja hyvästelivät. Ajattelin, että mies on oikea avaruuden kasanova, Oletko koskaan käynyt maassa? Lukuisia kertoja, mutta siellä on hyvin surullista. Millä tavoin? Viime käynnillä näin, viime käynnillä niin näin kuinka ihmiset tappoivat toisiaan. Miljoonia kuoli, kaupunkia tuhoutui, siellä oli vankileirejä, se oli kauhea. Äpesin ja jälleen tunsin olevani luola mehen kehitysasteella. Vietkö puolestani viesti maahan? Hän kysyi hymyillen. Ilman muuta, millaisen viestin? Rakkauden on sopusoinnun viestin. Hyvästelimme ja hän lähti. Me jatkoimme tutustumistamme Ofirin planetalla. Oliko hänellä kaksi vaimoa? Ei tietenkään, hänellä on yksi vaimo, Omi vastasi. Mutta hän suuteli molempia naisia. Mitä pahaa siinä on? He kaikki rakastavat toisiaan. Kumpikaan heistä ei ollut hänen vaimonsa. Entä jos hänen vaimonsa olisi nähnyt? Ami selitti minulle. Kehittyneissä kulttuurissa ei ole mustaisukkaisuutta. Miehellä voi siis olla monta vaimoa. Ei, kaikilla on ainoastaan yksi puoliso. En oikein ymmärtänyt, mutta päätin olla hiljaa ja katsella maisemaa kuvaruudun kautta. Näimme paljon peltoja, joilla tietokoneohjatut maatalouskoneet tekivät työtä rauhallisesti. Siellä täällä oli saman, samanlaisia keskuksia kuin se, jossa olimme käyneet. Missä ei näkynyt laajoja aluttamattomia alueita, mutta ei myöskään kaupunkeja. Kävelyteitä oli paljon ja niitä reunustivat kukkaistutukset. Puut ja kauniit koristekivetykset. Siellä oli puroja, vesiputoksia ja pieniä siltoja. Koko maisema oli kuin japanilainen puutarha. Ihmiset liikkuvat jalan pienissä ryhmissä tai parittain. En nähnyt laikaan valtateitä, vain pieniä kävelyteitä. Muutama ihminen liikkui golfradalla käytettävän sähköauton kaltaisella pienellä kulkuneuvolla. En, lä en näe lainkaan autoja, rekkoja tai junia. Niitä ei tarvita, kaikki kuljetetaan ilmateitse. Senkin vuoksi täällä on niin paljon ufoja, kuinka ne välttyvät törmäämästä toisinsa. Supertietokone valvoo kaikkea ja se voi vaikuttaa jokaisen aluksen ohjausjärjestelmään. Ami siirtyi aluksemme hallintalaitteisiin ja sanoi, seuraa tarkoin, kun yritämme ajaa noita kallioita päin. Älä pelkää, meille ei voi tapahtua mitään. Aluksemme kiiti kohti kalliota, mutta juuri ennen törmämistä me karsimme ja jatkoimme sivusunnassa noustaen muutaman metrin korkeuteen. Ami ei ollut koskenutkaan ohjauslaitteisiin. On mahdotonta törmätä mihinkään, tietokone ei salli sitä. Ihmeellistä, huudahdin. Kuinka monta valtiota Ofirissa on, ei ainuttakaan. Ofir on kehittynyt maailma. Eikö täällä ole valtioita? Ei tietenkään. Tai on ehkä yksi. Ofir. Kuka on Ofirin presidentti? Ei täällä ole presidenttiä. Kuka sitten hallitsee? Hallita, vallita. Ei täällä kukaan hallitse. Mutta kuka pitää kaiken järjestyksessä? Se onkin eri asia. Kaikki on järjestyksessä, mutta jos jotakin yllättävää tapahtuu, ryhmä ihmisiä kokoontuu ja päättää asioista tai ohjelmoi sopivan tietokoneen. Ryhmään kuuluvat ne, joiden kehitystaso on korkein. Järjestyksen valvonta on siis sangen vähän, sillä kaikki on ohjelmoitu ja tietokoneet tekevät suurimman osan työstä. Mitä ihmiset sitten tekevät? He elävät, työskentelevät, opiskelevat, nauttivat kaikesta, palvelevat, palvelevat muita ja auttavat ketä voivat. Koska meidän maailma, maailmoissamme ei juuri ole ongelmia, me autamme kehittymättömiä maailmoja. Valitettavasti emme voi tehdä kovin paljon, sillä kaiken avustustoiminnan pitää olla avustussuunnitelman mukaista. Lähetämme viestejä, luomme yhteyksiä, kuten tämä meidän ystävyytemme. Me autamme luomaan uskontoja, jotka johtavat rakkauteen. Miten kuvittelit mannan pudonneen taivalta erämaassa? Tekö? Mepä hyvinkin. Me olemme myös yhteistyössä pelastamassa parhaita ihmisiä, kun maailmoja tuhoutuu. Atlantiksen vajoaminen oli kauheaa. Pommiko sen aiheutti, kysyin. Niin, ja sen lisäksi viha, kärsimys, pelko. Maapallonetta ei enää kestänyt ihmisistä lähtevää kielteistä värähtelyä eikä ydinrejätyksiä senkään vertaa. Koko manner vajosi. Jos te ihmiset ette nyt muuta suuntaa jos te jatkatte luonnonvarojen ja ryöstökäyttöä ilman veden ja ruoan saastuttamista, ikään kuin huomista ei olisi, huomista ei todellakaan tule. Siihen ei tarvita edes ydinsotaa. Enpä olisi kuvitellut, että tilanne on niin vakava. Kaikki vaikuttaa kaikkeen, Ami sanoi. Millainen vastuu maan ihmisille, päivittelin ääneen. Niin, juuri sen vastuuntunnon herättämiseksi me työskentelemme, Minua hämmästyttää yhä, miksi ihmiset eivät hyväksy teidän olemassaoloanne. Kuitenkin teette niin paljon hyväksemme. Ihmiset ovat tietämättömiä. Me olemme olemassa ja sen lisäksi valvomme teitä tarkoin. Käytätte itsekin vakoilua puolustuskeinona, niin mekin tarkkailemme teitä. Maailman kaikkea muodostaa yhden, yhden kokonaisuuden elämän rakenteen. Me seuraamme tarkoin kehittymättömien maailmojen tieteellisiä saavutuksia, Jokainen keksintö huomioidaan. Kerron jo, että tietyt voimat voivat väärin käsi vaikuttaa koko galaksin, galaksimme tasapainoon, siis myös meidän maailmoihimme. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Nämä missään aitoja. Miten erotatte, mitkä maat kuuluvat kenellekin? Täällä kaikki kuuluu kaikille. muin hetkeksi ajatuksiini. Hmm. Kuka ei siis ole kiinnostunut kehityksestä. En taida ymmärtää sinua, Pete. Edistyä, erottautua joukosta, olla parempi kuin muut. Tarkoitatko korkeampaa kehitystasoa, korkeampia rakkausyksikkömääriä? Siinä on kehitetty yksinkertaisia harjoituksia. En tarkoita yksiköitä, sanoin kärsimättömänä. Mitä sitten? Että omistaisi enemmän kuin toiset. Omistaisi mitä, Pete? enemmän rahaa. Täällä ei ole rahaa. Miten he sitten maksavat ostoksensa? Ei täällä osteta mitään. Jos he tarvitsevat jotakin, he saavat sen. Mitä tahansa. Mitä tahansa he tarvitsevat, Ami Aivan mitä tahansa, en ollut uska korvene. Jos joku tarvitsee jotakin ja sitä on saatavana, mitä autoa siinä on? Sellaisia näkemiämme pieniä autoja myös, tai avaruusaluksia. Ami, puhui, kun asia olisi ollut aivan itsestäänselvä. Voiko jokainen saada omakseen avaruusaluksen? Jokainen voi käyttää avaruusalusta, omi tarkensi. Onko tämä alus sinun? Minä käytän sitä kuten sinäkin. Mutta onko se sinun? Hmm. Minun merkitsee omistusta kulmista jollekin. Sanoihan, että kaikki kuuluu kaikille, kenelle tahansa, joka tarvitsee jotakin käyttönsä. Entä sitten, kun he eivät enää tarvitse jotakin? Sitten he eivät käytä sitä. Jos esimerkiksi otan tällaisen alukseni ja jätän sen pihaleni, kun en käytä sitä, käykö se päinsä? Kuinka pitkään se olisi käyttämättä? Muutaman tunninko? Sanokaa me kolme päivää, vastasin. Sitten sinun on parasta viedä se näiden alusten pysäköintialueelle, eräänlaiselle lentokentälle, niin että joku muu voi käyttää sitä, kun et itse tarvitse sitä. Myöhemmin kun taas tarvitset alusta, voit ottaa tämän tai jonkun toisen aluksen. Mutta jos haluan niin juuri tämän aluksen, miksi ihmeessä? Aluksia on ylin kylinen, ne ovat kaikki joksenkin samanlaisia. Jos olen kiintynyt tiettyyn alukseen, kuten sinä vanha-aikaisen televisiosi. Se televisio, kuten sinä nimität, on pieni muisto esinä. Kukaan ei tarvitse sitä, koska se on vanhanaikainen. Kun minä en enää käytä sitä, annan sen niille, jotka työskentelevät näiden laitteiden parissa. He voivat sitten päättää, kannattaako se uudistaa vai hajottaa osiin. Voi myös pitää sen koko ikäni, sillä se ei ole yleisesti hyödyllinen esinä. Mutta jos haluat, haluat aina saman aluksen, sinun on odotettava, kunnes se palaa takaisin, kunnes kukaan muu ei tarvitse sitä. Toiveesi on sinänsä outo, sillä et ole rakentanut kyseistä alusta eikä niistä ole pulaa. Mutta jos haluan juuri sen aluksen itselleni, niin enkä halua olla muiden käyttämään sitä. Miksi muut eivät saisi käyttää sitä, Ami kysyi. Ehkä en halua ihmisten käyttävän tavaroitani. Miksi ihmeessä et? Tarttuvia tauteja ole kenelläkään. En osaa selittää, mutta jos kerta kaikkiaan haluan, mutta jos kerta kaikkiaan haluan tavaroiden olevan minun eikä kenenkään muun. Se on sairaaloista omistushaluja ja Ei se ole itsekyyttä. No mitä sitten? Antilaisuuttako, Ami ihmetteli. Pitääkö minun siis käyttää hammasharjaa koko maailman kanssa? Jälleen äärimmäisyysajattelua. Ei sinun tarvitse käyttää samaa hammasarjaa eikä muita henkilökohtaisia esineitä. Niitä liikenee tarpeeksi kaikille eikä kukaan ole sellaisten tavaroiden nuoria. Mutta kuvitella, että joku haluaisi henkilökohtaisen avaruusaluksen. Sitä paitsi lentokentällä alukset tarkastaan erityisellä laitteella. Ne korjataan tarpeen vaatiessa, joten siitäkään ei tarvitse huolehtia. Kuulostaa hyvältä. Sisäoppilaitoksissa on varmaankin juuri tällaista. Kaikki on pakollista ja valvottua. Olet erehtynyt. Täällä ihmiset nauttivat laimasta ja täydellisemmästä vapaudesta, mitä kuvitella saattaa. Eikö täällä ole lakeja? On, mutta ne ajavat kaikkien ihmisten etua ja perustuvat maailmankaikkeuden peruslakiin. Aiotko nyt kertoa minulle lisää tästä ihmeellisestä laista? Myöhemmin. Ole kärsimällinen, hän hymyilee. Entä jos rikon jotain lakia? Saat kärsiä. Rangastaanko minua tai pannaanko minut vankilaan? Ei. Täällä ei ole rangaistuksia eikä vankiloita, mutta jos teet rikoksen, kärsit ja ranka rankaitset itse itseäsi. Rankaisen itseäni, en, en, ymmärrä Ami. Löysitkö isoäitiäsi? En tietenkään. Kuvittele, että löysit häntä. Mitä tapahtuisi? Se tuntuisi hirveältä, olisin pahoillani, niin se olisi kauhea. Sitä tarkoitetaan itsensä rankaisemisella. Muut rangaistukset ja vankilat ovat tarpeettomia. On asioita, joita ei vain tehdä eikä siitä sitä, eikä, siitä, eikä, siitä, eikä, sitä estä lait. Et vahingoittaisi isoäitiasi, et veisi hänen pieni henkilökohtaisia esineitään, vai vainstoin haluat auttaa ja suojella häntä. Siksi, että rakastan häntä. Täällä kaikki rakastavat toisiaan. Olemme kaikki siskoja ja veljiä keskenämme. Joskus oivallus saa aikaan huumavan tunteen kuin sisäisen valonvälähdyksen. Amin esimerkkien avulla olin yhtäkkiä oivaltanut, mitä hän tarkoitti kaikella. Heidän maailmansa oli kuin suuri perhe, jossa kaikki vastaavat kaikkien rakkauten. He myös jakavat kaiken. Niin yksinkertaista se, niin se oli sittenkin. Se on koko kehittyneen maailmankaikkeuden rakenteen perusta, Ami selitti onnellisena siitä, että olin vihdoinkin ymmärtänyt. Sen rakenteen perusta on siis rakkaus. Aivan pete. Se on maailmankaikkeuden peruslaki. Mikä? Rakkaus, Ami sanoi. Rakkausko? Aivan. Rakkaus on se laki. Kuvittelen sen olevan jotain mutkikkaampaa. Se on yksinkertainen ja luonnollinen laki, mutta sitä on vaikea kokea. Siksi on olemassa evoluutio, kehitys. Kehitys merkitsee kulkua kohti rakkautta. Kehittynyt olento kokee ja ilmentää enemmän rakkautta kuin kehittymätön olento. Miksi? Koska sisällämme on muuri, joka saartaa ja tukahduttaa paremmat tunteemme. Mikä se muuri on? Se muuri on ekomme, meidän virheellinen käsityksemme itsestämme. Mitä suurempi ekomme on, sitä tärkeämpänä pidämme itseämme suhteessa muihin. Eko antaa meille luvan aliarvostaa, vahingoittaa, hallita ja käyttää hyväksemme muita ihmisiä. Eko siis saarta rakkauden ja estää meitä tuntemasta myötätuntoa, hellyttä ja kiintymystä. Eko tekee meidät turraksi elämälle. Ekoa eli itseä ruokkivat väärät käsitykset ja virheelliset arvostukset, jotka koskevat itseämme, muita ja olemassaoloa. Huomaa, että itsekäs on kiinnostunut vain omasta maailmastaan. Itse rakas ihailee vain itseään. Oma hyväinen puhuu vain itsestään. Itse keskeinen kuvittelee, että maailma pyörii hänen ympärillään. Inhimillinen kehitys edellyttää pienemmäksi kasvavaa ekoa, jotta rakkas voi kasvaa suuremmaksi. Meillä vaan ihmisillä on liian paljon ekoa, se riippuu itse kunkin kehitysasteesta. Petä. Jatketaanko matkaa? Jotku osassa 10. Planettojen välinen veljeys. Päästiin vihdoinkin siihen maailmankaikkeuden peruslakiin, joka on rakkaus. Mä en muistanutkaan sitä. Hienosti. Ja sitten jatketaan osassa 10. Planettojen välinen veljeys.